Olisikohan muuta? Hei, otetaan yrittäjyyden ilosanomaa. Tai siis, että yrittäjyys ei ole pelkkää rahaa ja mainetta. Yrittäjillä on myös vaikeita, enkä voi uskoa. Siis varmasti on. Tämä ei ole ironista. Nykymaailmassa niin yrittäjyydestä on tullut aivan väärä kuva niin kuin tuolla somessa. Selvis vittu siihen. Menikö se vaahtoon? Mä liikas. Ei sitä tarvitse maalata, kun se menee tuohon vaahtoon. Alkaa muodostua. Ancho. Tässä vlogissa johtaa vähän Primesta. Mä puhun vähän siitä, että onks yrittäjyys oikeesti niin glamouria, mitä siitä annetaan olettaa. Ja sit jatketaan vähän remppaprojektia tuolla Gridillä. Jos sä kuvittaa, että yrittäjyys on helppoa, niin se ei ole helppoa. Se on oikeesti vaikea. Mä suoriudun asioista. Ja tää vaatii multa paljon. On ehkä varmaan se sanoma. Että ei varmasti tule semmoista kuvaa, että olisi mulle helppoa. Mä haluan teille tulla kuvaa, että on vaikeeta ja mä oon tosi suoriutuva ihminen. Koska kaikkien näiden vaikeuksien keskellä. Jääkaappi auki. Mikä sieltä löytyy? Tämmönen Drink Prime. Saattaa olla monen Prime. Tuttu. Tulos partsille maistamaan nimittäin fiilistöä, koska tässä kohta taas käy niin, että lunta tulee taivaalta, niin nautitaan vielä, kun saadaan partsilla olla. Mä oon yhtä primea kuin aikaisemmin maistanut. Tää on nyt uusi. Mä katsoin, että oli jossain tossa mun lähikaupassa enää 6 €. Nää oli joskus vissiin ihan älyttömän hintaisia, niin mä oon, että ei vitsi, ne on pakko maistanut tätä uutta makuun. Katsotaas. Aika mielenkiintoinen makuinen. Tosi makea kyllä. Mutta ei kyllä sillä lailla huono. Mä ehkä tykkäsin vähän enemmän siitä koko sinisestä pullosta. Pakko oli siis vaan ostaa ja maistaa. Ja siellä varmaan kaikki tiedätte Primea. Jotkut itse asiassa kyseli mut, kun mä laitoin sulla joskus mun IG-storiin. MP Primeista, mitä mieltä oot? Pakko kyllä sanoa, että arvostan isosti, mitä Keessa ja Loukan Paul on tehnyt. Mun mielestä siitä voi ottaa aika hyvin inspiraatia ja oppia jokainen. Että miten ne on saanut, no, kehitetty oikeastaan näin makeen brändin. Tietenkin niillä oli siellä taustalla ja on hullu seuraajakunta ja sillä lailla sika iso yleisö, mikä on auttanut sen luonnollisesti, mutta todella niin kuin hienoja mun mielestä juttuja ne on saavuttanut ja tehnyt, joka on mun mielestä tosi... Mikä se inspiraatio on siis, mitä mä nyt saan tästä? Tosi hieno brändi, tosi hieno juttu. Tässä on just aina vähän se, kun meillä on joku tietty tuote, joka tässä tapauksessa on kai kookosvesi, jossa on asioita. Ja sitten meillä on brändi, niin brändi on se hengellinen tuote, semmoinen pyhä tuote, mikä voidaan tuottaa, semmoista tiettyä pyhyyttä. Että voidaan sanoa, että Prime on semmoinen asia, joka jollakin tavalla, siis mä en edes tiedä, mikä se brändi on, koska en ole katsonut, mutta sanotaan, että se tekee susta menestyvän yksilön, se parantaa sun urheilusuorituksia, tietynlaiset suorittajatyypit juo Primea. Ja siis se on jotain makeutettua kookosvettä, jossa on kofeiinia. Mutta sitten tämä brändi, se tekee siitä tämän. Sitten ne yhdistyy. Ja sitten siitä tulee semmoinen hieno toteemi, semmoinen pyhä asia, mitä voi juoda. Et tässä mielessäkin on just mielenkiintoista, että miten paljon niin kuin moni tämmöinen kapitalistinen asia vaan uudelleen tuottaa niin kuin uskonnollista symboliikkaa tietyssä mielessä. Mutta hei, me eletään uskonnon jälkeisessä maailmassa. Mutta me voidaan inspiroitua näiden pyhimysahmojen KS ja Ain ja Loganin edesottamuksista ja muusta. Kato, mitä inspiroivaa, miten mahtavia ihmistä ylempiä henkilöitä ne on. Tosi inspiroivaa ja siinä oikeastaan huomaa ihan älyttömästi sen sisällön ja kontentin tärkeyden nykymaailmassa varsinkin, että jos haluat rakentaa jotain yritystä, niin kuin paljon sun pitää laittaa sisältöä ulos ja luoda sitä sun henkilöbrändiä. Mä halusin kans tällä videolla puhua vähän itse yrittäjyydestä, nimittäin musta tuntuu, että varsinkin niin nykymaailmassa niin yrittäjyydestä on tullut aivan väärä kuva niin tuolla somessa. Te näette näitä guruja ja sun muita tyyppejä, ketkä Tuossa aiemmalla videolla puhuttiin, mikä just tää ristiriita, mikä syntyy, koska siis kaikkia self-help-tyyppiä, jotka yrittää myydä sitä, että hei, mulla on jotain sanomaa, jonka avulla säkin voit saada nämä kaikki asiat. Niin niiden pitää myydä tietenkin se positiivisen kautta, että mulla on tosi hyvää elämää, helppo elämää ja muuta, mutta sitten tulee ongelma sillä, että hetkinen, oot sä niinku suoriutuva tyyppi, jos tää kaikki on helppoa ja muuta. Ei tää oo helppoa, siis tää on tosi vaikea, että mä oon verta, hikeä ja kyyneleet vuodattanut tän eteen. Mutta siis tämä on samaan aikaan myös tosi helppoa ja sitten sun pitää vaan nämä kaksi ristiriitaista viestiä yrittää saada ihmisille, koska sä et halua vaan sitä yhtä asiaa saada, koska sitten ihmiset ajattelee, että hei, ei tämä olekaan niin hyvä tyyppi, et eihän tämä olekaan mikään erikoinen ihminen, vaan tämä on joutunut kärsiä tosi paljon, mutta sitten se tuottaa semmoisen omanlaisen sanoman taas. Ehkä mennään tosi uskonnollisia symboliikkaa jostain syystä, mutta sitten siis semmoinen, että
hirveä sankarin matka jonnekin, sillä taistellaan kaikkia vastaan, että se joku oma pyhyys voi tulla esillä sen kautta, että on kärsitty tosi paljon ja saavutettu semmoinen hirveän korkeampi asema muihin verrattuna ja kaikkea tällaista. Elee siellä hienoilla autoilla ja pröystäilee rahalla ja tekee sitä sun tätä hienoa ja puhuu, että ei vitsi, kun on se business siinä, niin sitten rahaa tulee ovista ikkunasta ja voi tehdä mitä vaan, milloin vaan. Ja mun mielestä se on hassu, että siitä on tullut jotenkin niin vääristynyt kuva ja on unohdettu semmoiset niin kuin ihan perusasiat sillä yrittäjyydestä. Mä palaan hetkeksi, mitä tää mun homma on siis oikeasti. Mun arki koostuu käytännössä siitä, että mä istun kotona ja on tietokoneella ja hoidan asioita, kävelen grillillä hoitaa asioita ja jotenkin semmoinen hirveä glamourisointi siitä kohtaa niin on kyllä jotenkin väärin, koska se on oikeasti, se ei todellakaan ole sitä oikeaa elämää, se ei todellakaan ole sitä, mitä oikeasti yrittäminen on. Okei, voidaan puhua, että on ihan muutama prosentti niitä aivan semmoisia huippumenestyjiä, ketkä mahdollisesti voi mut tehdä, niin kuin elää semmoista tosi hullua ja näppiä elämäntyyliä, mutta loppupelissä 99. Tää vaan katsoa, että miltä tämä kanava näyttää enemmänkin. Romanttinen parisuhde Italiassa. Ostin grilliyrityksen luksuselmään Dubaissa, maailman kaunein sukelluskohde, paratiisi Bali, todella iso kala saatu, urheiluauto, saavuin paratiisiin, unelmaloma 5000 euroa, joo, okei. Prosentille. Kaikki, ketkä laittaa tuonne someen ja bröystäilee niillä asioilla. No, ensinnäkin yksi, niillä ei oikeasti ole edes sitä rahaa. Ja kaksi, niilläkin on ihan normaali arki, ne vaan postaa sinne aina niitä hienoja juttuja. Ja ehkä mun pointti tästä, mitä mä nyt haluaisin sanoa, on se, että yrittäminen ei todellakaan ole pelkästään rahaa ja mainetta ja glamouria, vaan oikeastaan päinvastoin. Että se on aika paljon stressiä, vastoinkäymisiä ja kovaa duunia. Jos olette niin kuin toden teillä miettinyt yrittämistä, niin mun mielestä on hieno juttu. Siinä on siis todella omat positiiviset ja hienot jutut, siis mä en kiellä sitä. Mutta varsinkin jos siellä on jotain, ketkä on miettinyt, että mä kiinnostaisin yrittäminen, olisi mahdollisesti kiva joskus lähteä yrittämään, niin muistakaa vaan se, että se ei välttämättä ole sitä, mitä te olette luullut. Niin kuin kaikissa asioissa, niin siinäkin pitää tehdä kovasti töitä, mikä yrittäjyydessä nyt on se verrattu muihin, niin on aina se tietenkin, että sä otat siinä sen riskin. Sulla on se rahallinen panos siinä ja saat se, kuka ottaa kuitenkin sen lopullisen vastuun sitä aina kaikesta. Joo, mä ajattelin tähän tämmöisen. Riski on myös aina mielenkiintoinen konsepti, mutta riski voi vähän jaotella erilaisiin kategorioihin. Esimerkiksi riski voi olla se, että mä laitan rulettipöydässä kaikki rahat punaiselle ja mä otan riskiä. Yleensä tämmönen, jos tämmöinen ihminen voittaa, niin me ajatellaan, että tässä on joku sankarityyppi, mutta sitten samaan aikaan meillä on tämmöisiä tarinoita, että joku on silleen, että mulla ei ollut mitään syytä olettaa kaiken niin kuin järjellisen pohdinnan seurauksena, että mä voisin voittaa tässä asiassa, kun mä perustin tämän yrityksen ja mä laitan kaikki säästöt tähän ja tämä menesty, niin mä ansaitsen kaiken, mitä mä sain tästä. Ja sitten periaatteessa mun mielestä järkevämpi tyyppi on se rulettityyppi, koska hän tietää ihan suljetussa systeemissä ne prosentit, mitä voi voittaa. Tämä toinen on sillä, että niinku periaatteessa ne todennäköisyydet semmoisessa avoimessa systeemissä voi olla sillä 1% ja 99% välillä. Se on aika vaikea sanoa, koska sä et voi tietää kaikkia muuttujia, mitä koko maailmaan liittyy ja kaikkiin mahdollisiin tekijöihin siinä maailmassa. Sä voit niinku sumeilla ajattelua, vähän niinku tietenkin päätellä asioita ja tehdä valistuneempia arvauksia kuin jotkut toiset arvaukset. Mutta sitten tämän lisäksi on myös siis se, että mikä on se riski, minkä sä otat. Ja jos sä oot järkevä ihminen, niin se sen riski, mitä sä otat, on yleensä se, että sulla on tietty puskurirahasto, että mä en laita kaikkea punaiselle, vaan mä laitan tyyliin 25% mun varallisuudesta, josta osa on ja sitten toinen osa on velkaa. Ja vaikka tämä velka realisoitus, niin mulla ei mene kaikkea, että mulla ei ole vakuutena tyyliin kaikkea, mitä mulla on, että mä en menetä kaikkea. Ja sitten tämän perusteella mä teen tämän asian, joka on järkevää, jos sä haluat lisätä sun varallisuutta. Mutta jostain syystä tästäkin puhutaan sillä ihan niin kuin nämä kaikki on semmoisia glorifioituja riskejä, siis sillä että hei, mä otan mun elämässäni iso riski, mä oon niin vitun rohkea ihminen ja mä teen nämä asiat. Elämässä ei voi saada mitään, ellei yritä. Sitten vielä yksi lisäaspekti tähän on myös se, että ihmiset ottaa myös riskejä ei-yrittäjinä. Sä otat riskin sillä, että sä valitset tietyn koulutuspolun, sä otat riskin siinä, että sä ylität tien
kadulla, sä voit jäädä auton alle. Meillä mä oon niin silleen aika täynnä koko ajan riskinottoa, mutta jostain syystä se menee vaan siis siihen, että vain yrittäjät ottaa riskiä, vain ne on semmoinen kategoria erikoisyksisarvis ihmisiä, jotka ansaitsee sen kaiken ihailun, sit kun ne saavuttaa niitä asioita. Tietenkin jos ne ei saavutakaan niitä asioita, niin meidän pitää muistaa, että Suomessa on tämmöinen asia, että konkurssi on paha asia, mutta sitten jos me mennään jenkkeihin, niin siellä konkurssi on silleen, että tyypit on vaan se, että joo, mulla on ollut 3 konkurssia, mutta nyt tämä neljäs yritys onnistuu, että miksi me ollaan Suomessa tämmöisiä, että niinku epäonnistuminen kuuluu asiaan, sun pitää aina yrittää. Joo, ja. Sä sanoit, jotenkin mua alkaa ärsyttää, kun tuo somessa koko ajan vaan näkee kaikkea, että kaikilla on mukaan niin helvetin hienoa ja on sitä sun tätä, mutta sitten täytyy aina muistaa se todellisuus, että se ei ole oikeasti sitä. Mikä meininki? Kuusteleviis, kostemmin grilliä ollaan menossa ja kohe vähän kenenkään perään vielä. Se olisi ihan hyvä. Ollaan aika aikaisin tänään liikkeellä, Mara heräsi monet selvästi ennen 4 jo varmaan. Ja. Mulle tosi tää yrittäjäpuoli tässä tyypissä on vähän epäselvää. Siis se omistaa grillin ja mä en tiedä, se ei ole aina omistanut grilliä, koska tuli joku video, että ostin grillin. Että niin kuin, mä en tiedä, mitä muuta yrittäjätoimintoja se tekee. Se ei ole vielä tullut selväksi tällä videolla, mutta ehkä se tulee myöhemmin. Neljältä. Ja, no 4:02 oli herätys. Tämä on aina hyvä laittaa tuo pari minuuttia, niin kuin, että ei voi herää 4, koska tuntuu, että saa vähän enemmän unta. Mäkin heräsin 4:15 ja täällä ollaan matkalla kohti grilliä jo nyt ja ei olla mä en tiedä, mikä tämä 4 heräämismeemi on, mutta niin tämä on joku tämmöinen niin kuin, mä en tiedä, mistä se tulee. Tai siis, mä en tiedä, että about mistä se tulee. Siis se on taas tämä, että niinku hukkaan heitetty aikaa, mutta samaan aikaan, että mä teen paljon uhrauksia, kun mä herään. Ja just hiljaiset tunnit ja jotain tämmöistä. Mutta niinku, self-help-vinkki, älä nuku. Et niinku. Toki yksilöllistä, että käsittääkseni jotkut ihmiset voi biologisella tasolla toimia tosi hyvin ne vaan 4 tunnin unilla. Ja mä en toki tiedä, milloin hän on mennyt nukkumaan, mutta se on yleensä jotain variaatiot näistä, että mä voin menestyä, kun mä herään aikaisin. Mä oon tosi uhrautuva, tosi ahkera ihminen, kun mä herään aikaisin. Ja joskus nää yhdistyy, joskus ei. Mutta joo, 4 aamulla herätään, kylmä suihku, voittaja, fiilis. Hirveen monta tuntia kyllä nukuttu. Mäkin nukuin vaan joku 4 tuntia. Semmosta se on, että pienet päikkärit tänään sitä jossain kohti. Tämähän homma rokkaa. Kyllä sä olet toi niin grillimaskotti mukana. Täällä se kyllä. Pancho! Moi! Ihmettelin hyvää. Tänään pitäis vähän maalailla grilliä ja alkaa nyt laittaa sitä remppaprojektia vähän käyntiin. Ja sanotaanko näin, että eihän me tulla tässä parin päivän aikana nyt kokonaan saamaan tätä valmiiksi, mutta ainakin alkuun, niin se on jo parempi kuin ei mitään. Pienin askelin, se on paras motto, mikä me ollaan tässä huomattu, että yksi asia kerralla, pikkuhiljaa menee eteenpäin, niin se toimii aina parhaita. Mulla on ollut aina se ongelma, että jotenkin ajatukset hyppälehti joka paikkaan ja sitten yrittää tehdä vähän kaikkea. Nyt jotenkin tässä kun ollaan alettu tekemään, se on mun mielestä hyvä. Me ollaan niinku marakaamaan, että vaan yksi asia kerralla tekee eka yhden asian, sitten taas seuraava, sitten taas seuraava. Sitten pitkältä tämä se on paras, koska sitten saat eniten aikaiseksi. Et nyt jos alkaisi miettiä, että tästä toi ja toi ja kaikki samaan aikaan, niin sitten sä et tee loppupelissä mitään. Aika minttinen keli maalata. Tässä on ollut niinku koko viikon, viimeiset itse asiassa 2 viikkoa. Ihan älyttömän hieno keli, aurinko paistanut lämmin kuin mikä. Sitten kun meidän pitäisi mennä maalaamaan, niin niin, vähän kontsaa. Täällä tuulee, mä en tiedä kuuluuko. Ei ole grilliyrittäjä arki helppoa, joskus pitää mennä maalaan ja sitten saattaa sataa vettä. Joo. Mutta siis nyt käytiin äsken kuoraudassa. Se lähtee pyörimään tästä. On tää hienoa nykyään. Aivan kato, se lähtee tollaan. Sieltä tulee oikea sävy nyt. Pikku nyt olisi huono olla tuolla. Oma kunnon sävy nyt hommattu. Eli otettiin tätä samaa sävyä, mikä tää grilli on ollutkin. Vähän testataan nyt. Eli alkuun siis pieni purkki niin kuin näkyy. Ja testataan vähän tohon grillin taakse. Että miltä se sit oikein näyttää. Ei vittitty heti ottaa vielä iso purkki. Että jos tää ei olekaan hyvä, niin ei turhaa mene sitten liikaa rahaa siihen. Testahan sinne. Näkyykö työmies? Ei näy. Eikö tää aika fresh? Onhan se. Onhan tää nyt ihan vitusti paremman näköinen heti. Tulee hyvä. Kyllä mä sanon, nyt tää maalataan ja sitten kaikki noi kyltit uusiksi, niin avot, grillihän muuttuu ihan täysin. Okei, että www pistää vittu urut soimaan ja
nyt puhdistaa, tehdään niitä oikeita töitä. Pieni esipesu, sitten tuolla harjalla hinkataan tähän puhtaaksi. Noniin. Tää lähtee roiskuun joka puolelle. Hienosti. Tasaisesti. Näetkö mikä tarkka käsi? Tää täältä alhaalta on tärkeä, tää on ihan paskanen täältä näin. Mä en tiedä, mihin tämä video menee, mutta jotenkin kun tämä on kehystetty sillä, että yrittäjyys ei ole pelkkää rahaa ja mainetta, ja sitten sillä, hei, jääpä mennä maalaa, jee, näkyyks työmies, ahaa, jee, niin tästä olisi omituinen joku ristiriita tässä viestissä siinä, mitä näytetään, mutta mä en tiedä, tuleeko tässä myöhemmin, että jotain tosi ikävää tapahtuu. Tai ainakin sanottiin, että joo, mä nukuin vähän, niin mä heräsin 4:00, mutta niin kuin, okei. Okay. Okei, mä laitan harja, mä laitan hinkkaan. Joo. Kato. Lähtee, perkele. Jumalauta, se lähtee sieltä. Hyvä. Ai vittu, kato, nyt tohon tulee tuo paskaa, kun tästä lähtee. Se pitäis vaan huuhtoa siitä. Menikö sitä vaahtoa, niin mä liikaan sen? Ei sitä tarvi maalata, kun se menee tuohon vaahtoon. Mä ainakin tulee puhtaa, kyllä sitä vaan huuhella sitten. Sieltä. Hyvä tulee tästä. Tulee. On paras, tulee paras. Tää on kyllä ihan kunnon treenistä, kun tuolla harjalla tuota putsaa, mut siikatkaa. No sitähän vittu aivan liikaa saippua. Niin laitettiin ihan liikaa saippua, mut... Ei, jos sä ajattelet, että yrittäjät ettei tee fyysistä työtä, katsotte, kyllä teet yrittäjät tekee, mutta se, jotenkin tää, niin kuin, mitä yrittää viestiä, on mun mielestä vaan jotenkin mielenkiintoinen. Hetkinen, mun pitää sanoa tähän, että on kyllä rankkaa, fyysistä työstä käy, ja kyllä, ei ole kenelläkään duunarilla tästä kokemusta. Niin kuin, en... Vesi, toi oli äsken ihan kirkas, toi vesi nyt se on ihan tollaista pimeätä ja paskasta, niin kyllä tosta aika paljon tota lika on lähtenyt. Kyllä tää niinku toimii. Nyt pitää vaan ottaa vähän kuivat toi, niin aletaan maalaamaan. Nyt kun me maalataan toi pikku osa tossa, meillä on just sopivasti siihen maaliin, niin me pystytään vertaa tätä näihin muihin sitten. Niin nähdään oikeesti, että mikä se niinku todellinen sävyero on ja tuleeko sit mintti. Mä aika varma, että tulee. Kyllä tässä hetki menee, mutta toisaalta tääkin on kiva. Niin kuin mä tossa, oliks se siinä edellisessä vlogissa painotin, että mikä tässä hommassa on ollut niin kiva, että tää on niin monipuolista. Miettikää, pääsee niinku kaikkea tekemään. Tohan tää niinku heti kun freesaa tänne, niin kivempi niinku kaikkeen tulla tänne. Huomenta päivää. Täällä on uusi päivä, uudet kujeet. Niin kuin näette, niin keli ei ole parantunut juurikaan. Tänään meillä oli aikomus hoitaa tää koko toi homma jiiriin ja tähdet ei ole kyllä nyt kohdallaan. Joka kerta kun me ollaan yritetty aloittaa tätä prokkista, niin sataa. Kelille kun ei voi mitään, niin nyt tähän se mitä voidaan. Eli vähän tälleen esipestää tuota kattoa, se on aika likainen ja täällä on seinissä niin kuin näette kaikki jotain niittejä ja tommosia, niin revitään ne tosta irti ja valmistellaan vähän tätä sitten, että heti kun on mahdollisuus, niin saadaan sitten maalattua. Daamufiiliksi. Pitkälle nättyä. Kova meininki. Tuolla on laittamassa tätä reunaa uusiksi, että saadaan tehtyä sellainen makea reunus sitten tähän myöhemmin. Tossa näette, saatiin vedettyä toi reuna jo aika makeasti. Siihen sitten saa hyvin tehtyä. Tossa on niinku 10 vuoden ajalta kasvanut tohon semmoista ihan helkkari vahvaa rikkaruohaa kaikkeen. Tässä on oikeesti painahan duunia, että noin saatais pois. Selvis p***u siihen. Kaikki pussit levii. Ollaan tehty niin hyvää duunia ja saatu pikkuhiljaa tätä, niin sitten p***u levii tähän näin. Meni 2 tuntia. Säkin kyydissä. Homma paketissa, ei muuta kuin sortti asemalle. Lähdetään viemään. Meidän loppuu vähän toivotas jossain kohtaa, kun vesisade vaan ylty tyyliin ja sitten tuntuu, että kasapa kasvoja lisää, niin kuin näette, aurinko alkaa pilkistämään ja kyllä tää elämä alkaa taas hymyilemään. Vittu, se vesisade tuli taas. Jos sä kuvittelet, että yrittäjän arki on helppoa, niin kelaa yrittäjä arkipäivä, kun sataa vettä. mä sanon ehkä tässä vaiheessa, mutta mä tiedän, että kun ihmiset katsoo, kun mä reagoin tähän videoon, niin se tarinakehikko, mitä tulkitaan monista eri asioista, mitkä niin kuin mun kanava sisältö ja muuta, niin on silleen, että nyt Juha vihaa yrittäjiä tietyssä mielessä, ja sitten mun on periaatteessa mahdoton paeta sitä, tai sitten, että Juha vihaa tätä henkilöä, mutta siis mulle mitään tätä henkilöä vastaan vaikuttaa ihan kivalta tyypiltä. Nämä asiat liittyy siis siihen, että miten nämä menee siihen niin kuin laajempiin tarinoihin. Et jos sä otat monia erilaisia self-help-videoita, niin niissä kaikissa on about samanlaista sisältöä ja muuta. Että ihmisten läpi niin kuin virtaa tämmöistä, niin kuin, että näin asiat on ja näin pitää tehdä tai mitä tahansa muuta tämmöistä. Ja sitten mikä näissä on mielenkiintoista silleen, että miten joku päättää viestiä asiaa. Tämä on silleen varmasti ihmisille itsestäänselvä asia, mutta ihmiset ei välttämättä tajua, koska nämä mediatuotteet vähän vetää meitä sisään. Mutta siis
tämä tyyppi aina päättää, että mä kuvaan tämän asian, mä kuvaan tämän asian, mä sanon tämän asian ja editissä mä otan tämän asian pois ja meille tulee joku tietty tuote ja sitten se miettii just siitä, että mikä on se brändi, mitä mä haluan luoda. Et nyt tällä videolla mä haluan tuoda esille, että yrittäjän arki on hankalaa, koska välillä sataa vettä. Ja siis se yrittäjän arki voi, siis ja onkin monella tosi hankalaa. Mutta sitten se on mielenkiintoista, että tämä pitää nyt kertoa tällä tavalla. Tässä pitää tuoda tämä asia esille. Koska se olisi huono asia, jos yrittäjän arki olisi liian helppoa. Sitten ihmiset kokee, että mä en ole tarpeeksi suoriutuva ihminen, jos ne näkisi vaan, että mä niinku suoriudun asioista. Mutta sitten se voi tuottaa vähän tahatonta komiikkaa, että sitten niinku, me ollaan tässä aika loppuvaiheessa tätä videota, mutta tämän oli tarkoitus viestiä, kuinka hankalaa tämä yrittäjyys on. Ja me varmaan voidaan nähdä, että niinku, nämä on aika erikoisia asioita, mitä tässä niinku nostetaan tapetille. Tämä olisi voinut myös olla sellainen video, että se olisi alkanut silleen, että jotkut tyypit sanoo, että yrittäjän arki on vaikeaa, mutta mietipä, mitä se oikeasti on, ja sitten siinä on leikkaus, kun se itkee jossain sille, ja sillä on hirveä kasa papereita, että ei vittu, mun yritys on menossa konkurssiin, mä oon menettämässä kaiken. Ja sitten joku ulosottomies hakkaa siellä oveen, ja auki vittu, mä tuun tappaa sut. Ja se, ja sitten se, ei voi nukkunut tunni, mulla on syöpä, ei vittu, mä voi hoitaa tätä, yrittäjä terveydenhuolto ei toimi. Niin kuin, tässä voin olla tämmöinen myös. No niin, täällä ollaan puutavara-osastolla. Yritettiin etsiä semmosia aita-elementtejä aluksi, jos olisi niillä tehnyt, mutta ei oo missään. Niin laitetaan sit perus nikkaroinnit käyntiin, eli ostetaan lautaa tosta noin ja sit semmoset jalat ja leikataan oikein kokoiset paletti tähän sit se ihan alusta alkaa. Tulee varmaan hienoa. Alkaa muodostua. Tolpat löytyy maahan ja noin tonne jalkoihin sisään. Eiköhän tästä aika hyvä tuu. Kiitti kun tsiikasit videon. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin muista tehdä se ainakin viimeistään tässä vaiheessa. Ja mennään ensi kerralla. Adios. Joo, mikä ettei. Tämmönen on mielenkiintoista sisältöä vaan, että voi katsoa mitä on grillin pyörittämisen arki, että ei siinä mitään, mutta se piti kehystää jotenkin tällä tavalla. Sitten alkaa kommenteissa huomattu mitään. Joo. Ja sitten taas niinku, mä mietin, että kun tämä tyyppi selittää, että ei mitään glamouria tai muuta, mutta sitten se on sillä niinku, kattokaa mun lihaksikasta kehoa. Ja siis joo, hyvässä kunnossa. Ja sitten sillä tavalla, tässä on niinku just tämä perusristiriita, mitä syntyy. Mutta siis se on mahdoton asia ikään kuin tehdä oikein, kun sitten on myös näitä tyyppejä, jotka on silleen, että katsokaa, kuinka autenttinen mä oon. Että mä editoin mitään, mulla on tämmöistä sisältöä, niin sekin on vähän semmoista tiettyä viestintätuotantoa. Että on vähän vaikea puhua itsestään tavalla, joka ei jollakin tavalla ole valikoivaa tai yritä tuoda jotain positiivisia asioita esille. Ja silloin, kun ne tuo negatiivisiakin asioita esille, niin silloinkin se yleensä herättää sympatiaa ihmisissä. Et, ei siinä mielessä voi voittaa, että ikään kuin ei ole oikeastaan tapaa koskaan tuoda jotain sisältöä autenttisessa mielessä sille, koska sä voit kuvaa ihan kaiken sun elämästä sinne mitään. Siis, mä en muista, oliko tämä Cyberman, joka striimasi 247 ihan kaiken, mitä siellä talosta yli tapahtui, niin ei sekään ole autenttista sisältöä itsessään. Et siinä aina tulee joku sellainen kuva ihmisille, joka todennäköisesti ei vastaa todellisuutta tietyssä mielessä. Tietenkään graafinen suunnittelija on, mutta tuli jotenkin pienen näköinen toi uusi grillin logo katolla. 75% taulussa tyhjänä. Missä kohtaa tuossa? Niin, no onhan toi siis sillä, että tuossa niinku pitää katsoa siellä, mitä tuossa lukee ehkä. Ja sitten tuolla noin, mutta joo. En mäkään graafinen suunnittelija, niin en kommentoi. Punainen väri tietenkin. Pikaruokaväri. Se on käsittääkseni oikein kyllä tuossa. En tiedä, pitääkö se psykologinen ilmiö paikkaansa, mitä on niin kuin selitetty, että punainen väri herättää ruokahalua.
Että se on yksi asia, varmaan aika kulttuurisidonnaista ja varmaan ehkä varmaan semmoinen, mikä on tämmöinen munakana-ilmiö, että kun sitä on käytetty aina pikaruokavärinä, niin ehkä sitten se on lopulta mennyt ihmisten assosiaatioihin vahvasti. Ja muutenkin on toki muutakin kuin pikaruokaravintolat, jotka käyttää vahvasti punaista väriä, mutta joo.